Hellurei ja hellät tunteet ihmiset, tää sitä oltas heti aamusta väsyneenä kuvaamassa videoa, koska pitäisi saada teille jotakin ensi viikoksi tehtyä. Mulla on semmosia pitempiaikaisia sponsoreita, kuten tää Helkeis nytte, joten tää on sellainen, minkä mä haluan tehdä, mutta mulla on yksi video, mitä mä en haluaisi tehdä, ja mä kysyn teiltä nyt, että haluatteko te nähdä sen vai ette? Käy ja katsoa tuot videon kommenttiosiosta mun kommentti, siinä on juttu, mä kerron siitä seuraavasta videosta vähän tarkemmin sitten, mutta nyt lähdetään availemaan teidän kanssa sitten Helkeä siis vähän laatikoita. Me osallistutaan Helkeiskapin giveawayhin ja jos mä voitan täältä jotain, niin se menee ehdottomasti sitten giveawayhin. Täytyy toivoa, että meidän entryille irtoisi jotain. Nyt lähdetään vaan niitä laatikoita. Jos te haluatte tulla kokeilemaan onneenne tälle sivustolle, te voitte käyttää mun referral-koodia. Kippari te saatte sillä, muistaakseni 60 senttiä. Täytyy toivoa nyt, että innostuttaisiin taas tästä pelistä vähän enemmän tän availun myötä, nimittäin peliin on tullut uusi laatikko ja me voitais niitä laatikoita myös availla, että kirjoittakaa tonne alas, haluatteko nähdä uusista laatikoista availun. Aloitetaan tämmösillä miedoin laatikoilla, tää on tämmösiä limited laatikkoja ja tää Cold Shoulder voisi olla semmonen, mitä me voitais avaa muutama 5 kappalet kerralla. Just kaikki tavara mahtuu tohon ruudulle. Antaisitko nyt yli $25, niin saatais heti vähän lisää krediittejä, koska mä oon avaamassa ton yhden hullun laatikon täältä näin, mitä te ette tuu ikinä tän jälkeen varmasti näkee multa. $11. Onks mitään muuta uutta hyvää? Me voitais avaa Onyxia laatikkoa, koska tää on alennuksessa $14. Ja tää on yleensä ollut sellainen, että kun mä oon näitä avannut, niin tää on antanut ihan hyvin profiittia. Mutta katsotaan, onko tällä kertaa. Nyt voi ottaa jo moukarin käteen ja lyödä itteään naamaa. Oli tosi huono, avataan vielä yksi. Jos tää ei ole lähelläkään profiittia, niin sit me ei avata uutta, mutta jos tässä vähän hipoo hyvää profiittia tuli. Elikkä avataan uusi, koska Wasteland Rebel on kiva skini ja se oli vielä profiittia. Anna O-Factor nyt. Field tested. Aina kerta kiellon päälle. Mä en ois saanut taaskaan avaa, niin kattokaa kuin sieltä jysähtää pankki jollain huonolla. Ei tää nyt ihan huono ollut, kun tää oli factory niin, mutta jos taisi ollut joku field tested tai joku, niin se ei olisi ollut hyvä. Mä en oo ikinä näitä avannut, en ikinä, koska mä en oo raaskinut avaa näitä, kun on niin kalliita. Ja nyt sieltä sit lähtee, nyt lähtee. Ala puuskuttaa ralli, anna profiittia, please, nyt tän kerran, Medusa! Medusa! Yes! Yes! Hyvä! Yes! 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 Tuplat profiitti! Yes! Se oli. Täällä olisi Panda Knife-laatikko alennuksessa, joten miksi mä avais myös sitä? Siitä vaan suitsait sukkelaa. Puukkoralli alkaa tästä. Saadaan vielä yksi uusi, jos halutaan. Ja me totta kai halutaan, koska tää oli huono. Kai jos saatais profiittiikin tästä näin. Melkein oli profiitti. Myydään noin, avataan uusi ja sit katsotaan, että mitä täältä tulee, että pidetäänkö tää vai... Taas kun sä annat mulle sen. Avataan yksi uusi ja tää on viimeinen. Kiallon päälle ei saa avata enää kahta. Premium-laatikko on hyvä. Tää on hyvä, me saadaan näitä kaksi vielä. Aivan loistavaa, avataan tää. Ja katsotaan, jos myydään jotain tän jälkeen. Ja avataanko sitten vielä jotain kivaa hyperbiistiä. Tää ei oo profiittia, koska tää on huono kuntoinen. Uusi vielä, please. Nakuta rallia. Hotrotti! Se oli hyvä. Mä en oo ikinä omistanut tätä skiniä. Nyt saattais olla tilaisuus, että mä voisin jopa omistaa tän ja lähtee ehkä pelaa sitä kynäriä tänään. Laittaa ton skinin käyttöön ja katsoa, kun mä en saa yhtään tappoa, kun mä oon mun kaikista vihuista ohi. Don't get it.
Mä en oo tätä Dreamia avannut kertaakaan. Tää kutkuttelis mua. Mä haluisin ainakin yhden avaa, joten me avataan yksi tällainen. Ja täytyy toivoa, että täältä tulisi jotain kivaa ja ehkä meidän kannattaa laittaa se kuva näkyviin siihen ja hyppäästään kohti hyppi pomppi. Oi, sieltä ois voinut tulla kivaa. Avataan vielä yksi. Jos ei tuu profiittiin, niin sit valitaan joku muu. Tässä on sitten vielä, että voidaan avata pari muuta, jos no, ihan ok. Ei tullut kuitenkaan niin paljon turpaa, että saisi tällä moukarilla taas lyödä itteensä turpaan. Keksittiin tälle kerrankin jotain hyvää käyttöä. No, luuttilaatikon tavarat on ollut niin huono, että niille ei yleensä tehnyt mitään muuta kuin heittänyt roskiin, mutta tällä kertaa me pystytään piäksää sitten itteemme, koska avataan tyhmiä laatikoita. Mennään availemaan mun lempparilaatikkoi, StatTrak-laatikkoi, kaksi laatikkoa kerralla ja tää on yleensä aina jysäyttänyt pankin ja jysäytätkö sä myös tänään? Mä toivon todellakin, kattokaa kuin vähän se meni sit puukosta ohi. Jos sen ois saanut StatTrakkinä, niin mä ois varmaan pyörtynyt tähän. Nää myydään, koska toi oli niin huono. Avaisinko mä vaan yhden laatikon kerralla nyt? Profiitti. No, tää ei tääkään huono ollut, mutta Dessu on ollut parempi. Sekään ei ehkä arvoltaan enää on niin hyvä kuin silloin joskus, kun mä oon niitä saanut laatikosta availtuun ja P2 tonin olisi kelvannut, jos olisi ollut hyvä kuntoinen ja mä saatiin taas Imperial Dragoni. Viimeinen laatikko tälle videolle. Nyt näytä sitä mahtipontista. Profiittia sieltä laatikosta. Aquamarine Revenge olisi ollut tosi makeat mannaa. Oot sä tosissas, että tää on profiitti. Faktori nyt. Tiedätkö mitä mä teen? Mä myyn tän. Mä saan kaksi laatikkoa lisää. Aivan loistavaa. Ja nyt ei mitään $3 skineisiä sitten, kun mä avaan kaksi. Vaan molemmista profiitti. Mä päästään däpää tähän näin. Anna sitä mahtipontista settiä. Tässä oli meidän tämänkertainen video. Mä toivon, että tykkäsitte tästä näin. Ja mä toivon, että mä oon tän videon jälkeen lähtenyt pelailemaan CS vähäsen. Ja mä toivon, että mä oon kerännyt uusia laatikoita, että me saatais teille case openingin. Kommentoikaa tonne alas, että haluatteko uusista laatikoista case openingin. Ja sitten menkää katsoa se mun kommentti sieltä, vastaalkaa siihen tai laittakaa thumbs upia tai jotain, että mä tiedän, että teenkö mä siitä yhdestä sivustosta video vai en.